televisiossa oli te edustaja Timo Soinin kanssa tässä toissapäivänä Netiäkä Suomen televisiossa. Olette hyvä, otapa siitä, niin hyvä äänestys. Terve! Joo, terve. Kuule, sä oot kampanjoimassa tuossa ennakkoäänestyspaikan vieressä. Mitäs mieltä oot tästä? Missä ennustuspaikka on? No tuossa postissa. En mä huomannut. Semmosta on. Terve, terve. Niin, siinä laki sanoo sillä tavalla, että ei saa ennakkoäänestyspaikan välittömässä läheisyydessä sen kampanjoille. Missä se on se välitön läheisyys? No tuossa postissa. Niin, no tuohon kaukanahan tuo on. Jaha, okei. Erittäin kaukana. Mikä selvä. On tuota, ketä puoluetta teidän kokoomusta. Kato, sen takia mekin ollaan tuolla kulman takana. Niin. No kyllähän hyvä. Kokoomuksen pitäisi tietää tosiaan, että tuota perussuomalaiset niin ei ole mitään hulikaaneja. Hyvä.